Tapparella voittaa tänään pari 77 Ilo Petsola. Oikea puolustaja 38 Eetu Aalto. Vasen puolustaja 21 Kasi Kunstola. Oikea laita hyökkääjä 74 Antti Lehminutti. Keskushyökkääjä 28 Jari Kopparinen. Ja vasen laita hyökkääjä 71 Kristian Kuusela. Ottelu isäntänä tänään Jamme Päri. Ottelun avauskiekkoon tulee tänään pudottamaan sukkaatehdas Jamme Päriltä yrittäjä Marko Isokummas.
Nyt on hyvä tieto tärkeä, jolla otan kansanedustajista Tampereen Jyristeille. Ottelua tänäänkin vauhdittamassa Sparking Stars. Liikaa vain jos katsoo.
Tämä ei yhtä ennakkoja ja varmistaa se, että se maksukyky ennen kaupan tekoa. Tuoreen tuottotiedot saa meiltä. Liitunyhtiö on myös tuottotietoyhtiö. Tule lisää Intro.fi. Tervetuloa illan otteluun käsipallon Kaua Nolla ikäluokan Suomen mestari ja muut topsilaiset Riihimäeltä. Tervetuloa myöskin Kiekko Nikkarien G05-06 joukkue ja synttärionnittelut 8-vuotiaalle Mikael Myyrälle.
Thank you.
Seu Honda,
Nyt on hyvä tieto tärkeä. Kilautan asianen toimesta Tampo Juristeelle. Liigan mainos Tampo.
aika 28.15. IFK täysin takana ajaa lukuinen. Thank you.
ajassa 33.26 tappara rangaistuslaukaus. Rangaistuslaukaus on numero 14, Riikka Jörnokka. Ja vuoro on mainos katto, kännykät ja tabletit korjaa Santopadun Digiman. Älä jää siivouksestasi paitsioon, ilma siivous sissi.
ja toisella perätaululla tänään kiinni matka poikien ja tallin ristiin kisa. Ja auto vuokraa, Elvis auto vuokraa. Ensimmäinen maali, maalitekijä 25, Helvi Forsberg. Syöttäjä 62, Janos Haari. Aika 38.00. Toinen enää viimeinen pelikuntti. Merkatuista demokratiaa, radiositin kansanvalinta, ystävähyvä, sitä päätettyä seuraavaksi pannaan. Radiositin. Thank you.
Kestari Kanalari, Seivistä. Legendaarinen ottelu oli, joka palkitsee tänään kielen Tapparan näyttäjä pelaaja Tapparan Viipinä. Maista sinäkin.
liigan mainoskatto. Thank you.
tulee täysin luulisen. Vuoro on mainos katto. Koko auto huoltaa Nikon Kemilässä. Älä jää siivouksestasi paitsioon. Tilaa siivouksissi. Pikku tyttö Elma Alanko odottelee isänsä järjestyksen valvojien toimistossa. Siis Elma Alanko paikallee isänsä järjestyksen valvojien toimistossa. Tappara 34 oli Harvatta, Sinimäki ja Koukkaminen. Aika 54.22. Gracias.
siipiä. Siipi Veikko Takametsän alueen vielä ottelun jälkeen. Ravintola sisäkäynnin löydä tuota hallin käytävällä.
1852. Ravintola Orlandia